Saas nähdä. Joo, siis crossivaatteita tässä vaira. Vaan päälle, niin. Ajattelin vaan kuvata, kun oot tullut ikinä kuvattua, että kun nää vedetään niskahan nämä kaikki, että mitä kaikkia tästä tulee. Että vähän ihmiset näkis niinku, että miten paljon tätä romua on niskassa. Tällaiset näin, niin nämä ottaa kaikki hiet vastaan nämä. Ja. Otetaan tuolta polvisuojia. Ja. Lefti. No. Menepäs nyt sinne. Ei. Meidän mennä väärin. Niin siis näissäkin on tietty järjestys, miten nämä voi laittaa. Ensimmäistä selvitty. Se on kesäkuumalla kivaa hommaa, kun pelkästään jo tässä varusteiden pukemisesta tulee kuuma. No. Menikö se nyt oikein? No niin. Kyllä siitä ei mene läpi, vaikka ampus haulikolla. Nuan. Ja. Pitäisikö no en tiedä laitanko rintapanssaria ollenkaan, mutta niskasuojat ainakin laitan. Niin. Se on siinä. Ja. Hartiasuojat ihan hyväksytyt. Käy niin kuin SM-tason kilpailuihin. Kaikki suojat on sitä mukaan.
hommattu. Pitää olla hyväksyntä, että saa osallistua. Tai tietty suojajuttu pitää täyttää niinku. Sitten nää kengät. Oho. Oho. No mikä siellä? Jaa, nyt pistää joku vastaan. Miten mennään? On ollut eri tiukkuudella viimeksi kun täällä on jotain 19 lämmintä ja mulla on nyt jo selkä märkä. Niin kuin mä sanon, että tääkin jo tekee lämpöä aika hyvin. Ei oo suomalainen ihminen tällaiseen keleihin niin tarkoitettu. No. Nyt ois niinku alakerta kun suhkot vervel. Otetaanpas teidät siitä vaan. Niin siis te olitte tuossa ratin vieressä äsken. Ei mitenkään piilomainosta, mutta Harley Davidson. ja. Onhan tuossakin vähän sitä väriä. Niin. Siis tuttu paikka, lähirata. Mutta. Pirut ei saa enää. Ei saa käyn panna se vähän lämpenemään ja. No jakoketju olevana vähän rahisoo. Niin. Täällä vähän polvillaan tässä näin ja katsotaan, että onko ne. Kylläpä ne suurin piirtein. Mutta nyt mä en saa kyllä tätä taas enää telineeseen mihinkään, että laitetaan nyt vaikka tää ajopaikka päälle. Samaa sarjaa housujen kanssa. Nyt siis ei oo rintapanssaria eikä kyynärsuojia. Mä otin vaan niinku tärkeimmät niskapolvet ja ajokengät. Niin. Lasit vielä tuolta ja ärpärä ja hanskat. Niin näillä nyt mennään alkulämpöä koittamaan. Palaamme myöhemmin.